Mä oon niinku kolmekoneellista pyykkiä pessynä ja sitten puolet tiskeistä tiskasin, vaikka ei mun vuoro, mutta Henna tekee nyt näitä kämppäasioita, paperiasioita ja leipoutua ja tämmöisen, niin sovittiin nyt sitä, että mä nyt sit puolet tiskaan niistä. Vähän raskaampaa, siis vaikeampaa ja hankalampaa toi editointi uudella edittiohjelmalla. Siinä joutuu vähän opiskelemaan sitä ja tälleen ja sekin on paljon mielenkiintoisempaa nyt. Ne, jotka nyt näkee niitä, niin mä vasta harjoittelen ton käyttöä. Siellä voi olla läpällä kuvattu jotain. Esimerkiksi mun däppäys juttu viime videossa. Kivasti tullut verta tosta varpaasta tohon valkoiseen sukkaan läpi. Nice. Dödi! Nyt saatu jo vähän. Siellä on niinku kaikki pyykit tiskattu, siivottu, roskat viety, kaikkia tehty. Ja ajattelin vielä käydä lenkillä ja kaupassa. Tänään on semmonen päivä, kun Ransu tekee asioita. Mä yritin... Mun on pakko näyttää tässä mitään järkeä, koska mä toin lippiksen päähän. Mä yritin tosiaan vähän laittaa tämmöisiä hiuksia. Mulla on semmoista... Mäpä näytän teille ihan. Mulla on niinku tämmöstä näin M-roomilta saatoja, kun man basic everyday high taking living. Very much good English. Ja mä en oikeesti ole vielä varma, miten näitä hiuksia pitäisi laittaa, koska mä en ole tottunut tämmöten käyttöön. Ja ainoa, mikä mä häiritsee lyhyistukis itsellä, mulla on tämmöiset höyrykorvat oikeesti. Näillä dumpoilla voisi lentää jonnekin Plutoa tai Marssi. Mutta ei kai siinä, eiköhän niihin totu. Toivottavasti olette tykänneet viimeisistä vlogeista. Mä oon yrittänyt käyttää vähän aikaa siihen ymmärtää sitä edittiohjelmaa vähän silleen, että miten tästä kamerasta voisi ehkä saada vähän parempaa laatua. Mutta sillä välillä vaan se menee suhteeksi pikseliin myös, koska mä en tiedä mistä se johtuu. Mä oon yrittänyt miettiä, se voi olla tää kamera, tää on jo aika vanha. Ja valitettavasti nyt sen Kela-operaation takia, kun tässä on tulossa muutto, niin mä en pitkään aikaan tuu saamaan sitä mun uutta kameraa. Tai tässä on hyvä juttu se, että kerkeä tulee uusia kameroita ja alennuksia, vaan enemmän ja enemmän. Mutta totta kai, kun te saa haluta oikeasti jonkun jutun, mäkin kun mä oon aika malttamaton, jos mä haluan jotain tietoa tai jotain tavaraa, mitä tahansa, niin mä haluan sen niin nyt heti. Mutta hei, nyt mennään sinne lenkille ja kauppaan siitä. Siihen on sikamahtava keli, aurinko vaan paistaa. Mulla on itse, että mun mielentilaan vaikuttaa tosi paljon niinku aurinko ja niinku ilma tuolla ulkona. Ja nyt on hyvä fiilis. On saanut vitusti juttuja tehtyä. Ja aurinko paistaa. Ai että, näin mies palkitsee itsensä rankan päivän jälkeen. Oli muuten vähän semipaska käydä lenkillä, kun se on ihan saatana liukasta ja sitten märkää loska. Koko ajan kuumuttaa, että sä lennät siihen loskapaskaan. Niinäkin vuotaa, tosi kiva. Ja näin ihan PTV, eikö se ole ihan sikasiisti taustakuva mulla? On. Oh! Kumpi muuten? Kumpi? Siellä kommenteissa sanokaa kumpi.